Joo, mutta se ei näytä joo. Voi. Onko tuo kaksinkertainen pyramidi? Joo. Minä katsoin jonkun jännän dokumentin, jossa oli muun muassa pyramideja. Että ne on oikeastaan 8 kulmioita. Että sinne niinku se pitkä sivu, niin se on vähän niinku kovera. Ja silleen, että se näkyy vaan, jos niinku on mikä päivän tasaus. Ja sitä katsoo ilmasta, joka on jännää.